Tere tulemast Alania. Toivotamme sut hierta välkommen till Turken. Toivottavasti sun lentomatkasi eli läbikoimises sujuu hyvin ja sa odotat lommas täällä Turgissa. Ja kõik me Tšääriapori hompikuset me toivotamme sut, et sa saisid kõige irt lomast. Ja mida sa hallud tietää, on kõik obas tapaamised. Meid sa tulla tapaamaan, millo sa hallud. Olla aina valmiid kõik elasi seksi sinu kansa. Hotell Kansio, aivan turha homm, tõõnese perse sees, see olla meile eesti tabab. Puhelin palvelu, veel olla PVM 87 euro per minut. Asiakas tuuduvaisus kuselu, sitä sun on ihan turha tehdä, se ei võikud meie Tšääriapori ohjelma midel tavalla. Ja jos sa halud lahte kodio, tere hommikust ja ähki mängelus, ja sa mä lähdin menemään. Ja tere tulemast näihin eestikeelisiin uutisiin Alania. Ja nyt me voidaan katsoa maisema. Voi pärkkele, kuka varasti mun mopo. Tere tulemast Tallinnaan. Vaimosikin on jo taalla.